on se kun joutuu tammikuussakin jo tekee vedelle reikiä. Tässä autotallineessa aika lätäkköjä. Ei se nyt Rautakangella puhunut oikein mitään, tuo jäine nurkkatuomo. Jönköping hoitaa asia. Ja vähän astetta pisempi terä. Niin, onks tästä etätyötä nyt? Ja vääntö riittää Jönköpingissä. Enää sakkua ladan. Sinne se menee kuin vanhaan kaivokseen. Jep.